Hävittää missään ruokaa! Kenissä kaikki meidän ruuvat! Uutispuuroa saadaan vielä vaikuta! Miehet tulee kohta kotioon ja käyrät täällä vaan pyyttää! Kyllä meidän on syötettävä ja juotettava ja naitettava noin herra! Että Saaran asseet jo, niin on tärkeä rahat ja papin saadaan meille! Aatu Eero, Minna, Ivete, Braa, Barnen, Vansa, Sjunge Noo, Mitt Blick, Ove. Pia! Pia! Mitäs? Ota miehtä vaatteet pois ennen kuin ne tahtii niitä! Ja miehetkin tulee jo vaan. Kuka? Näittekö sitä jossain miehetä vai? Ja pyöräjä juoda.